Moi. Onko sulle käynyt niin, että sä oot tilannut verkkokaupasta meiltä rummun tai vaikka ostanut markkinoilta? Ja siellä markkinoilla se soi tosi hyvin, se rumpu, siinä ei ole mitään ongelmaa. Tai sä oot kattanut videon, jossa se rumpu soi tosi hyvin. Ja pettymys on sitten suuri, kun se tulee kotiin. Tai sä olet ottanut ja kantanut sen kotiin, sen rummun, ja se kuulostaa tältä. Sä ihmettelet, että onko siihen nyt tullut joku vika sillä aikaa, kun sä olet sen tuonut kotiin tai saanut, että miksi sä näet, että siinä rummussa voi olla niin kuin tällainen ihan plomps, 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 plomps. Ja kuten kuulit äsköin, niin soundi ei ole tämmönen. No, oikeasti ei ole mitään hätää. Eli kun tää on poron nahkaa tää rumpu, niin tää elää ilman kosteuden mukaan. Ja nämä lommot johtuu siitä, että tää nahka on liian kostea. Ja sitten vielä sellainen yleensä, että mitä isompi rumpu ja paksumpi nahka, niin sitä hitaammin tämä nahka reagoi siihen ilman kosteuteen. Et yleensä semmoiset pikkurummut, ne kiristyy ja löystyy nopeammin kuin mitä tekee sitten taas paksumpi M- tai L-kokoinen rumpu. Ja tässä ei ole nyt mitään vikaa. Kun sä saat rummun, kun sä ostat sellaisen itsellesi, ja jos se on löysä, eli puhutaan silloin rummun vireydestä, niin sehän ei tosiaan pidä olla tämmönen. Eli nyt tää rumpu on liian löysä, nahka on liian löysä, eli tää nahka on imennyt liikaa ilman kosteutta. Ja sitten esimerkiksi siinä tilanteessa, että sä tilaat rumpukaupasta meiltä rummun, joka tulee pahvilaatikossa. Ja sitten jos sattuu vielä silloin tilausaikana olen tosi kosteet ilmat, tai niin kuin tänä kesänä, jolloin me ollaan lähetelty rumpuja meidän kesäpaikasta, jossa ei ole sähköjä, niin siellä on ollut sellainen ongelma, että ne rummut on ollut jo lähteissään turhan kosteita, mistä pahoittelut, mutta näin on käynyt. Mutta palataan kuitenkin siihen, että nyt on rummun vireydestä kyse, ja tämä on löysä. No, mulla on tässä toinen rumpu. Tässä on vire nyt hyvä. Eli se vire tarkoittaa sitä, että millä lailla tämä nahka on kiristynyt tähän päälle. Ja kuten näet, tässä ei näy minkäännäköistä kupruilua. Ja tälleen kun tekee kynsilläkin sormen päällä, niin se on ihan tämmöinen ping ping ping. Ja nyt rumpu soi hyvin. Ja mitä sitten meidän pitäisi tehdä tämmöiselle? Kuten sanottu, niin tässä ei ole mitään vikaa. Nyt sitten, mitä tämmöiselle, niin ensinnäkin kun se tosiaan tulee se rumpu sulle kotiin, niin ota siitä pahvilaatikosta se pois. Anna sen asettua. Ja niin sanotusti, no anna sen asettua sun kodin lämpötilaan ja kosteuteen. Riippuen mihin aikaan sä oot sen rummun tilannut ja mikä on se lähtökosteustilanne, niin saattaa mennä päivä pari, jopa useampi päivä, riippuen siitä minkälainen on ulkotilojen kosteus ja minkälainen kosteustasapaino sulla on kotona. Eli ei tarvi niinkö siinä saman tien, kun se tulee ja sä avaat sen paketin, jos ei se soi heti, niin ei ole mitään syytä huoleen. Odota 2-3 päivää aivan rauhassa. Sitten jos ei sen jälkeen se rumpu ja tää nahka suoristu tämmöiseksi kuin tässä, eli mitään ei tapahdu tämän kanssa, että se on kokonaan tämmöinen näin.
Niin hiusten kuivaaja, sillä lämmität. Pidä aika kaukana, koska hiusten kuivaajassakin saattaa olla turhan lämmin tai sanotaan ihan kuumaa, liian kuumaa se ilma, mikä sieltä tulee, niin älä sitten tälleen vedä sitä, vaan sanotaan tämmöiseltä etäisyydeltä. Tunnustelet aina välillä sitä rumpunahkaa, ettei se kuumene liikaa. Sitten tällainen käsillä hierominen myös kuivattaa sitä. Sä voit molemmin puolin. Toki jos on ihan uusi rumpu, niin se saattaa olla hyvin rasvanen, mikä myös niin kuin vaikuttaa siihen, että se ilmankosteuden vaihtuminen hidastuu, koska se rasva pitää sen tietyn ilmankosteuden siellä sisällä, mutta ei se nyt ole mikään niin kuin semmoinen 100-prosenttinen suoja. Mutta anyway, niin hiusten kuivaaja, jos sulla on mahdollista, jos ulkona on hyvä, lämmin, tuulinen, kuivattava tuulinen ilma, ei semmoinen vesisadetuulinen ilma, niin mene rummun kanssa ulos ja anna sen saada siellä vähän happea, kuivattavaa ilmaa, mutta kuten sanottu, älä mene ulos, jos siellä sataa vettä. Se ei auta asiaa, se kastelee tätä enemmän. Ja sitten jos sä niin esimerkiksi hiusten kuivailla tai aurinko, kumpi se nyt sitten on, nuotio on kanssa hyvä, mutta siihen ei nyt kovinkaan usein ole ehkä mahdollista, niin se ei myöskään reagoi se nahka heti. Eli hiusten kuivaajallakin, kun sä olet hetken aikaa sitä lämmittänyt, niin odota. Laita rumpu käsistäs pois ja odota vaikka 2-3-5 minuuttia. Ja käy sit kokeilemassa, onko tapahtunut mitään. Jos ei ole vieläkään tapahtunut mitään, ota hiusten kuivaaja, kuivata taas parikymmentä sekuntia, puoli minuuttia, vähän riippuen minkälainen sun hiusten kuivaajassa on tehokin. Sitten taas hiusten kuivaaja pois, rumpu pöydälle ja odotat hetken aikaa. Käy taas kokeilemassa, onko kiristynyt. Ja jos ei siinä vaiheessa ole mitään tapahtuu, niin sit mä alan jo ihmetteleen se, että kun meiltä lähtee rumpu täältä kotoonta, niin nämä kaikki rummut on testattu, eli mä voin niin kuin vakuuttaa, että meiltä ei lähde yksikään rumpu, joka ei olisi soinnut. Eli silloin on kyse vaan juuri siitä, että ilman kosteus on nyt ollut A, täältä lähtiessä liian korkea, B, se on saanut tuossa postitusmatkalla liikaa kosteutta, C, teillä on kotona erilainen kosteus kuin täällä ja se muuttuu se kosteus ja siitä, mitä se on ollut, tai sitten D, tiettyinä vuoden aikoina ulkona on tosi kosteita, niin sieltä niin kuin vääjäämättä tulee tänne sisätiloihin sitä kosteempaa ilmaa, vaikka teillä sisällä pääsääntöisesti olisikin suhteellisen kuiva ilma. Ja tätä viritystä, eli tätä kuivausprosessia, sitä ei tarvi suinkaan tehdä joka kerta, kun sä sillä alat soittamaan, vaan nyt mä puhun semmosesta virityksestä, eli kun sä olet tuonut ensimmäistä kertaa sen rummun kotiin, niin siinä saattaa olla tosi suuri se muutos. Eli mun pointti on se, että odota pari päivää rauhassa, laita se rumpu lämpöiseen, kuivaan paikkaan ja anna sen olla, älä hätäile. Ja sitten jos et sä saa näillä ohjeilla ja mitä mulla muuta löytyy tuolla videoilla, niin jos ei ole sille nahalle mitään tapahtumaa, niin ota sitten yhteyttä. Mä autan, katsotaan mikä on ongelma, että onko tosiaan, että esimerkiksi ilmat niin kosteet, että se ei nyt vaan soi, koska jossain vaiheessa vuotta saattaa olla niin matala painetta, että sitä ei saa sitä rumpua soimaan oikeastaan millään. Mutta sitten taas mennään viikko eteenpäin, niin se on yhtäkkiä, että vau, tässähän on tosi hyvä ääni, onko tämä se sama rumpu? Ja kyllä se on.